Reili Aaltonen, tervetuloa otteluennakon pariin. Kiitos. Keskiviikkona pelataan Kalpaa vastaan ja se on sulle hyvinkin tuttu joukkue, koska olet ennen edustanut Kalpa paidassa. Niin mitä luulet, minkälainen Kalpa tulee meille vastaan keskiviikkona? No todella energinen ja tosi luisteluvoimainen ja paljon taitavia pelaajia hyökkäyspäässä ja pelaa paljon sen liikkeen ja sen hyökkäyspelin kautta sitä peliä. Kyllä. KK:n kaksi edellistä peliä on ollut vähän tahmeita, kuitenkin pinna sieltä taskussa, niin minkälaisia asioita erityisesti nyt KK:n pitää parantaa tuohon keskiviikkoa kohtaan? No tosi paljon monipuolista käytössä tuossa asioita, että ylivoimapeli ja sitten paljon viisikkojuttuja, mitä pitää parantaa hyökkäyspelissä ja puolustuspelissä, että aika paljon asioita, mitä on nyt käyty tuossa viikonlopun jälkeen läpi. Tässä on kaksi päivää nyt treenejä takana ennen tätä keskiviikkoa, niin miten itse näet sen, että mitkä vois KK-vahvuuksia nyt sitten taas olla Kalpaa vastaan? Kuitenkin monesti kapteenisto sekä Ollikin puhunut siitä, että KK on luisteluvoimainen ja energinen samalla tavalla kuin Kalpakin, niin iskikö kaksi luisteluvoimasta energistä keskiviikkona yhtä? No joo, just näin, että totta kai meidän pitää vastata siihen Kalpan just siihen hyvään liikkeeseen ja olla siinä parempia ja totta kai se aina ratkaisee se, että kumpi pystyy haluamaan enemmän sitä voittoa ja meidän pitää olla vielä työtelijämpiä kuin Kalpa. Kyllä, kyllä. Sut tunnetaan Kaukalan ulkopuolella rauhallisena ja kohteliaana pelaajana ja hyväkäytöksisenä, niin kuumeneeko tunteet koskaan tuolla Kaukalan puolella? No kyllä sitten monesti Kaukalossa on sitä, ehkä nähdään jotain erilaiset, vähän energiaa enemmän siellä Kaukalossa ja semmoista, että kyllä ne välillä kuumenee tunteetkin siellä. Millaisena pelaajana itsesi Kaukalossa tai jääkiekkoilijana näet? No tosi luisteluvoimainen ja monipuolinen ja paljon tuon kyllä energiaa Kaukalo. Kyllä. Ja sitten lopuksi heitä joku tärppi. Mitä kannattaa erityisesti seurata nyt Kalpamatsissa? No ainakin Teemu Engbergin vahvaa luistelupeliä ja sitä jatkuvaa työntekoa. Sillä mennään. Hei, kiitos haastattelusta ja tsemppiä entistä joukkuetta se vastaan. Kiitos paljon.